On oikein iso ilo olla jälleen täällä salissa ja nähdä tuttuja kasvoja ja paljon uusia kasvoja. Hienoa päästä puhumaan asiakkaan äänestä ja palvelujen laadusta tästä teemasta. Vähän tuossa omaa rooliani kohta tarkemmin selvittelenkin. En tiedä, kuinka monella on sellainen olo, että tänä päivänä on ollut todella uudistushenkisiä ja sellaisia eteenpäin vieviä puheenvuoroja. Ja toivon, että omalta osaltani voisin myös antaa muutaman uuden ehdotuksen tai ajatuksen sinne arkeen, asumispalveluihin tai ylipäätään niihin sosiaali- ja terveyspalveluihin, joita tuotamme. Lähdin miettimään sitä, että kenen äänellä puhun, kun nyt tämän puolituntisen käytän tässä seminaarissa ja minkälaisia ääniä vahvistan tällä omalla puheenvuorollani. Opiskelen Tampereen yliopistolla sosiaalipsykologiaa, kirjoitan sosiaalipsykologian gradua vammaisten nuorten yhdenvertaisuuden kokemuksista ja myös seksuaali- ja sukupuolivähemmistöihin kuuluvien nuorten kokemuksista. Ja katson maailmaa vähän tällä yhteiskuntatieteilijän perspektiivistä, esimerkiksi vammaisuuden ajatusta tai ilmiötä pidän lähinnä tällaisena niin kuin ympäristön ja ihmisten välisenä suhteena. Karsastan aika paljon sitä ajatusta, että ajateltaisiin, että vammaisuus on jonkun yksittäisen ihmisen vika, tai että ylipäätään vammaisuus olisi joku haitta tai vika tai hankaluus. Minun omassa elämässäni se on ollut kaikkea muuta kuin hankaluus. Enkä oikein pidä siitäkään ajatuksesta, että puhutaan, että vamma on hidaste. Ei se minulle mikään hidaste ole. Ihan yhtä nopeasti pääsen tällä sähköpyörätuolilla ja pääsen omalla autollani liikkumaan. Ja junat kulkevat ja yhdenvertaista yhteiskuntaa rakennetaan sillä, että kaikki palvelut olisivat kaikille toimivia ja avoimia. Minusta tuntuu välillä vähän hankalalta tai vähän jopa ahdistavalta, että vammaisten ihmisten tulee jatkuvasti kerta toisensa perään todistella omaa vammaisuuttaan. Todistella sitä, että joku asia on hankala tai haasteellinen erilaisissa palvelukuvausyhteyksissä tai sosiaalityöntekijän vastaanotolla tai jotenkin niin, että sitä palvelua ei saa, ellei ole riittävän vahvat perusteet tai ellei todella niin kuin vakuuta sillä, että kyllä nyt olen näin vaivainen tai näin toimeton tai avuton. Haluaisin jotenkin kuulla enemmän sellaista puhetta, että sinun vammaisuutesi on rikkaus meille, se on arvo meidän yhteiskunnassa, se on moninaisuuden perusta. Oletko muuten tiennyt, että sinun avullasi pystymme työllistämään monta kymmentä ihmistä? Monet saavat työtä. Mä joskus, kun mä pyrin itse töihin, niin sanoin silloin nuorena flikkana monillekin, että tässä oikeastaan tulet työllistäneeksi samalla kolme ihmistä, koska minulla on myös henkilökohtaisia avustajia ja tarviin sitä lisäapua arjessa. No, puhun myös sitten Aspa-säätiön työntekijän äänellä. Mä oon Aspassa ollut työssä 2009 vuodesta saakka, aluksi tällaisessa henkilökohtaisen avun kehittämisprojektissa ja sitten asiakkaan äänellä toiminnassa, joka sitten muuttui vertaisarvioinniksi. Kerron siitäkin kohta lisää. Eli asiakaslähtöistä laadun arviointia ollaan kehitetty 10 vuoden ajan. Ja nyt sitten ihan viime viikolla vaihdoin työtehtävää sillä tavalla, että aloitin hankepäällikkönä voimaa seksuaalisuudesta -hankkeessa. Ja haluaisin tässä muutamalla sanalla sitäkin näkökulmaa raottaa. Se on kuitenkin ihan merkittävä perusoikeus, mikä jokaiselle ihmiselle ja asiakkaalle kuuluu, että saa apua ja tukea myös oman seksuaalisuutensa toteuttamiseen. Tässä kun kiivetään näitä rappusia ylöspäin, niin siellä tulee tällaisia sanoja kuin kokemusasiantuntija, palvelujen käyttäjä tai kokija ja näkijä. Kun ammattilaisena olen ollut puhumassa monissa paikoissa, niin välillä tulee sellainen dilemma, se on ehkä sellainen sisäinen dilemma, että kuinka paljon voin puhua omasta elämästäni, kuinka paljon voi puhua omasta asiakkuudesta ja kuinka paljon pitäisi puhua yleisellä tasolla.
mikä on sitä yleistettävää kokemustietoa, mitä voin myös puhua. Tuntuu vähän vieraalta välillä sekin ajatus, että jos kokemusasiantuntijuus on meille ikään kuin jonkinlainen vaade, että joka tilaisuudessa tai joka työryhmässä pitää olla mukana yksi kokemusasiantuntija tai vaikka kaksi. Että se olisi jotenkin hienoa kääntää niin päin, että mikä on se tieto ja mikä sen tiedon arvo on, jota ne kokemushenkilöt tuovat siihen tilaisuuteen ja miten sitä tietoa hyödynnetään. Että ollaanko me oikeasti kiinnostuneita siitä, mikä heillä on niin kuin mielessä tai mitä heillä on sanottavaa. Vai onko se vaan se velvollisuuden tunnosta, että saadaan tilastoihin rasti, että ollaan osallistettu ja on ollut palvelun käyttäjiä mukana. Mitä korkeammalle tätä pyramidia mennään, niin toisaalta mä näen niin, että palveluja kehitettäessä pitäisi aina kysyä niiltä ihmisiltä kokemusta, ketkä kokevat ja tuntevat ja näkevät niitä palveluja, niitä palvelutilanteita, sitä kohtaamista ja palvelujen laatua omalla ihollansa. Mitä lähemmäksi mennään omaa ihoa, että miltä musta tuntuu, sitä autenttisempaa on se kokemus, mitä meidän pitäisi hyödyntää. Joskus vähän vastustan sitä, kun vaikka hoidetaan tämä kuulemisvelvoite esimerkiksi vammaisneuvostolla, hommataan joku vammaisneuvoston edustaja ja nyt ollaan sitten kuultu vammaisten ihmisten näkemys. Voi olla, että se vammaisneuvoston jäsen, hänellä ei ole välttämättä minkäänlaista kokemusta tehostetusta palveluasumisesta tai vaikka tällaisista moninaisista palvelupoluista, jossa tarvitaankin useammanlaista palvelua. Eli toivoisin, että kuultaisiin ihmisiä itseään aina kussakin tilanteessa. Uskallettaisiin kysyä heiltä, ketkä todella palvelua käyttävät. Meidän on helppo vahvistaa niitä ääniä, jotka ovat meidän kanssa samanäänisiä, samanmielisiä ja samantuntuisia ja jotenkin laulavat meidän kanssa samaa laulua. Tähän laitoin, että meidän ASPAn visio esimerkiksi on asukkaan täysi osallisuus ja tottahan toki haluan mielelläni sellaisia ääniä vahvistaa, jotka haluavat asukkaiden osallisuutta lisätä. Sitä en tiedä, haluanko vahvistaa niitä ääniä, jotka pyrkivät osallistamaan tai jopa pakko osallistamaan. Se on mun mielestä aivan eri asia kuin täysi osallisuus. Se, että ihmiset voivat joka yhteiskunnan saralla vaikuttaa ja osallistua niin omassa elämässään kuin sitten lähiyhteisössä ja sitten vähän laajemmin yhteiskunnassa osallistua myös poliittiseen toimintaan ja yhteiskuntaelämään. Vielä tästä äänen valinnasta sanon sen, että me ammattilaiset voimme nimenomaan tehdä valintoja. Me voimme tietoisesti valita, mitä ääntä me vahvistamme. Mikä ääni ansaitsee tulla kuulluksi vielä vahvemmin? No, sitten mä lähdin miettimään tätä asiakkuuden teemaa. Meidän kehittäjätoimijoiden kanssa ollaan pohdittu usein asiakkuutta ja tässä 26-vuotias Anni sanoo, että omassa kodissa ei aina jaksaisi olla asiakas. Kuinka paljon se asiakkuus määrittää meidän koko elämää? Kuinka moni teistä on käynyt joskus K-kaupassa? Aika moni on käynyt. Kuinka monelle se K-kauppalaisuus on tullut osaksi identiteettiä? Tai kuinka moni on tankannut tepoililla autonsa? Ja onko teillä sen jälkeen sellainen olo, että oi, mä oon niin tepoililainen? Tämä on niinku mielenkiintoinen asia. Paljon palveluntuottajat puhuu meidän ja teidän asiakkaista. Voisiko ajatella niin, että asiakkaat on kansalaisia, jotka käyttää milloin mitäkin palvelua? He voivat valita, että nyt tällaista ja sitten seuraavana vuonna esimerkiksi toisenlaista palvelua. Toisaalta asumispalvelujen osalta tätä valintaa ei kauhean usein voi tapahtua, koska niitä palvelun tuottajia ei ole riittävästi ja valinnanmahdollisuutta ei ole tarpeeksi tarjolla, jolloin on sitten otettava vaan se, mikä milloinkin annetaan. Hannu 50 vuotta on sairastunut masennukseen aikoinaan ja sanoo, että koska tulee se päivä, kun olen kuntoutunut tarpeeksi. Elämään luo tietynlaista rasittavuutta se, että joku koko ajan kontrolloi. Joku tekee merkintöjä, että onko tänään kuinka monta pykälää parempi jaksavuus ja oma-aloitteisuus ja kiinnostus lähteä kodin ulkopuolisiin toimintoihin.
Kuinka paljon arvostetaan sitä, että ihmisen oma sisäinen palo johonkin asiaan syttyy? Tuetaanko niitä omia intressejä, mitä ihmiset löytävät omaan elämäänsä? No, mä piirsin tällaisen kehyksen asiakkuuden erilaisista hajanaisista sanoista ja määritelmistä. Täällä on tällaisia vähän erilaisiakin näkemyksiä siitä, että voiko esimerkiksi asiakas olla samalla kansalainen tai jos mietitään vaikka nukkumaanmenoaikoja, puhutaanko useasti poliitikkojen nukkumaanmenoajoista tai puhutaanko kansalaisten mahdollisuudesta kutsua vieraita omaan kotiinsa. Ei välttämättä puhuta, mutta asiakkaiden ja asiakkuuden kohdalla tämä on ihan ok puhua siitä, että onko sulla oikeus kutsua vieraita tai moneltako käyt nukkumaan. Välttämättä ei puhuta myöskään helppohoitoisista poliitikoista tai tyytyväisistä poliitikoista. Mä nostin tämän poliitikkosanan tähän sen vuoksi, että oikeastaan nämä kaikki sanat kuvaa yhtä ihmistä, kenet tunnen, ja hän on ollut kunnallispolitiikassa mukana. Ja hän sitä on sanonut, että hänen statuksensa, hänen asemansa on täysin erilainen, kun hän on poliitikko, kun että hän on asiakas, ja hän käyttää sitä asumispalvelua. Tämä tyytyväisyys ja helppohoitoisuus saa siinä mielessä karvat pystyyn, että jos kaikki ovat aina tyytyväisiä, niin muuttuuko mikään? Me voidaan mitata tyytyväisyyslukuja, mutta kertovatko ne siitä todellisuudesta, että ollaanko tässä paikassa todella tyytyväisiä vai onko täällä sellainen ilmapiiri, että oikeastaan ongelmista ei uskalletakaan sanoa. Vakavia ongelmia peitellään ja ollaan tosi lojaalia esimerkiksi työntekijöille tai johtajaa kohtaan, että homma vaan ikään kuin toivotaan, että arki pyörisi ja tämä muuttuisi paremmaksi. Mutta sitten myös olen huomannut sellaista, että asiakastyötä paljon tehneenä, niin jotkut asiakkaat muuttuvat myös jotenkin kyynisiksi, että he eivät usko enää siihen, että mikään voi muuttua, tai että minun oman elämän suunta voisi joskus muuttua, että kaikki on vaan niin pitkään ikään kuin mennyt alamäkeä. Sitten jos mietitään näitä sanoja mies, nainen, muu, tai aikuinen, tai homo, voi miettiä sitäkin, että kuinka paljon asiakkaat ovat sellainen iättömien ja ikään kuin sukupuolettomien neutrejen ryhmä. Aika usein puhutaan, niin kuin, unohdetaan ne, oikeastaan ne määreet, mitkä on meidän niin kuin ihmiselämän kannalta hyvin olennaisia. Että me saadaan tulla esille vaikka aikuisena naisena tai miehenä. Tai toisaalta, voiko ajatella niin, että vanhuspalveluja käyttävällä Raimolla on mahdollisuus jonain päivänä herätäkin Riittana. Sanoa, että tänään mä haluan vetää nahkakorsetin ja hameen päälle ja pukeutua Riitaksi. Onko se ok? Sitten jos mietitään seksuaalista suuntautumista, miksi meidän pitää mainita perehdytyssessioissa, että täällä on tämä meidän homoseksuaali, että hänellä on sellainen homoystävä ja se onkin aika hauskaa, kun heillä on suhde syntynyt. Eihän me puhuta heteropareistakaan näin. Tai harvemmin sanotaan, että täällä on tämä meidän heteroseksuaali. Tämä on aika mielenkiintoista. Mutta kuitenkin on tullut siihen tulokseen, että aika usein sitten homoseksuaalisuudesta mainitaan. Ja se on jotenkin sellainen asia, mistä pitää erikseen niin kuin käydä sellaista, ehkä sellaista ajatuksen vaihtoa, että onko tämä ok meillä, onko tämä ok meidän yhteisössä. No, sitten mietin tällaistakin yhdistelmää kuin terve ja vaikeavammainen. Miksi me nähdään niin, että vaikeavammaiset tai vammaiset ihmiset tarvitsevat aina välttämättä hoivaa tai huoltoa tai hoitamista, tai voidaanko me nähdä myös niin, että terve vaikeavammainen on ihan niin kuin kuka tahansa muukin meistä, että liittyykö se hoito oikeastaan siihen millään lailla? Vai onko se enemmän sitä itsenäisen elämän mahdollistamista? Voitaisiko me nähdä niin, että työntekijöiden ammattikunta, vaikka asumispalveluissa, olisivatkin enemmän mahdollistajia kuin hoitajia? Hoitamisessa ollaan sellaisen kulttuurin äärellä,
jossa välttämättä kansalaisuuden vahvistuminen ei aina saa parhaita eväitä. Onkin helpompi luovuttaa kansalaisuus, on helpompi sanoa, että hoida sä mun puolesta, koska sä oot aina ennenkin hoitanut. Nämä ovat vain tällaisia ajatusmyrskyjä. Voi olla, että ajattelette ihan toisella tavoin, mutta voidaan niitä kommentteja ottaa sitten tuossa jälkeenpäin. Kalifornialainen sosiologi Harvey Sacks on kehittänyt jäsenyyskategorisoinnin, ja se kyllä äärettömän paljon pitää paikkaansa, että meillä ihmisillä on tapana nähdä ihmiset vain yhden kategorian kautta. En tiedä, kuinka monelle teistä tuli heti mieleen, että tämä koko vihreä kehys kuvaa yhtä ihmistä. Kaikki nämä määreet voivat kuvata sitä yhtä asiakkuutta. No, palvelujen laatu. Siihen oikeastaan hain taustaa työni kautta, eli tämän vertaisarvioinnin kautta. Kuinka moni on kuullut Aspan vertaisarvioinnista? Joo, aika. Muutamat on kuullut. Hieno juttu. Sitä on tosiaan 10 vuoden ajan Aspassa toteutettu asumispalveluyksiköille. Voi olla, on ollut yksityisiä toimijoita, ja sitten on ollut kuntia ja kuntayhtymiä tilaajana. Ja tässä vertaisarvioinnissa palvelujen käyttäjät haastattelevat toisia palvelun käyttäjiä. Omassa yksikössään sitä ei voi lähteä tekemään, mutta toisessa yksikössä voi lähteä arvioimaan laatua. Ja sitten näistä vastauksista koostetaan tällainen palauteraportti, joka viedään sitten yhtäaikaisesti asiakkaille ja työntekijöille ja johtajille ja sitten mielellään vielä organisaation välijohdolle tai johdolle sillä tavalla, että se menee ihan siellä organisaatiossa pidemmälle se palaute. Asukkaiden sosiaalityöntekijöille ja myös heidän omaisilleen tai lähi-ihmisilleen. Ja se onkin jännä paikka, kun sitten ollaan kaikki asukkaita haastateltu ja kuukauden päivät työstetty palautetta ja sitten istutaan siinä ringissä ja jännitetään, että minkälaisen arvion tämä meidän paikka saa. Ja se on erilaista arviointitietoa, koska se tulee suoraan asiakkailta ja se perustuu asiakkaiden subjektiivisiin kokemuksiin siitä palvelujen laadusta. Aika usein on tilanteita, jossa vaikka käydään kiistaa, että ettekö te nyt muistaneet, että meillä on tosiaan se palautelaatikko, että kun puolet on sanonut, että ei täällä mitään palautelaatikkoa ole, ja sitten ihmetellään, että oletteko te noin, niin kuin, että ettekö te oikeasti huomannut sitä, ja se onkin mielenkiintoista. Siinä me ei lähdetä arvioimaan sitä, että kenen tieto on oikeaa, että onko jotkut asiakkaat väärässä, vaan me pohditaan sitä, että miksi on näin, että jotkut asiakkaat ei ole kuulleet tästä palautteen antamisen tavasta. Tai miksi on niin, että jotkut asiakkaat ovat hyvinkin valveutuneita ja tietoisia? Mikä se on se ikään kuin se yhdenvertaisuusero asiakkaiden välillä, esimerkiksi tiedonsaannin suhteen? Tämä palaute läpivallaisee arjen käytäntöjä ja siitä nostetaan esiin kiitettäviä ja kehitettäviä ja huolestuttavia asioita. Ja tarkoitus on, että tapahtuisi muutoksia. Tätä ei tehdä vain sen takia, että olipa kiva, kun saatiin nyt asiakkaan ääni kuuluviin ja saatiin tällainen raportti, vaan että todella seurataan sitä, että mitä näille kehitettäville ja huolestuttaville asioille tapahtuu. Sovitaan yhteisesti siitä aikataulusta, että missä ajassa pitää tapahtua muutosta. Mä en haluaisi puhua välttämättä yksin asiakkaan äänellä, vaan mä näen niin, että nämä vertaisarvioitsijat, asumisen kokemusasiantuntijat tai ylipäätään kehittäjäasiakkaat, joista ollaan aamupäivälläkin jo puhuttu, niin he ovat niitä parhaita arvioitsijoita. Kun puhutaan vaikka siitä, että mikä palvelu on sopiva tai mikä on epäsopiva tai mikä on laadukasta, mikä on vähemmän laadukasta. Meidän 87 koulutettua vertaisarvioitsijaa ovat hyvin työintoisia ja monet heistä ovat päässeetkin tämän vertaisarviointitoiminnan kautta ihan sitten työhön, palkkatyöhön kiinni omassa elämässään. Asiakaslähtöisyydellä tai asukaslähtöisyydellä me tarkoitetaan sitä, että tämä koko menetelmä on kehitetty palvelun käyttäjien lähtökohdista. Silloin 2008 vuonna oli monilla palvelunkäyttäjillä sellainen tarve, että tarvitaan mitattavaa tietoa siitä, että toimiiko palvelut vai eikö ne toimi, ja että mikä on se asukkaan kokemus siitä palvelujen laadusta. Palvelun käyttäjät kehitti haastattelukysymykset,
Ja myös tämän haastattelumenetelmän. Aluksi kokeiltiin ryhmähaastatteluna, mutta se ei oikein toiminut. Siinä tuli tällaisia lojaalisuusasioita, että ei niin kuin uskallettu ryhmässä kertoa. Ja sitten haluaisin sanoa myös sen, että kun puhutaan asiakaslähtöisyydestä, hirveän helposti puhutaan siitä asiakaslähtöisyydestä, mutta mun nähdäkseni se tarkoittaa sitä, että asiakkaat ovat mukana kaikissa vaiheissa. He ovat mukana päätöksentekoprosessien, oikeastaan sen prosessin joka vaiheessa. Ja siihen meidän pitäisi pyrkiä. Ei ainoastaan niin, että he ovat ideoitsijan roolissa tai että heitä kerran pari vuodessa konsultoidaan, vaan että he olisivat kaikessa jatkuvasti mukana. Tätä vertaisarviointia ollaan toteutettu 27 eri palveluntuottajalle ja 1500 asukasta ollaan haastateltu. Saattaa olla myös joitain vanhoja logoja tuolla nyt ilmoilla. Tässä vielä lopuksi haluaisin tuoda esiin sitten sitä, että tai tarkastella sitä, että kuuluuko asiakkaan ääni. Täällä vasemmalla puolella on tällaisia vertaisarvioinnin kautta nousseita tarpeita, missä asiakkaan äänen pitäisi enemmän kuulua. Asiakkaat ovat olleet vähän niin kuin huolissaan tai jopa näreissään siitä, että heitä arvioidaan jollain tietyllä lomakkeistolla tai heidän palvelutarvettaan niin kuin ulkopuolelta havainnoidaan tai he ovat ikään kuin just kohteen roolissa, vaikka heidähän pitäisi olla aktiivisia toimijoita ja sanoa, että mikä mun elämässä on tällä hetkellä niin kuin se tarve. Sitten toisaalta asuinpaikan valinnassa on meidän tilastot osoittaa, että joka kolmas asukas ei ole voinut valita omaa asuinpaikkaansa. 2016 vuoden tilastoissa oli siis 309 asukasta. Ja heistä joka kolmas sanoo, että en ole voinut valita kenen kanssa asun tai missä asun. Tämä on aika huolestuttavaa. Tähän nähden olisi erinomaisen tärkeää, että ainakin ne asumisen käytännöt olisivat sellaisia, joihin niin kuin asukkaat saisivat itse vaikuttaa. Jos mietitään kirjaamistilanteita, varmaan 5 vuoden päästä alkaa olemaan toimiva käytäntö se, että asukkaan kanssa yhdessä kirjataan. Työntekijällä on iPadin mukana ja sitten yhdessä he kirjaa sinne asioita, mitä käytiin läpi ja missä asukas tarvitsi apua ja mikä on toive seuraavaa kertaa varten. Sitten esimerkiksi tällainen kysymys, että saako asukas olla mukana omaohjaajan tai työntekijän valinnassa? Nostakaa ylös kättä, keillä saa. Joo, hyvä. Muutama käsi nousi. Onko asukkaat mukana työntekijöiden tai johtajien rekrytoinnissa? Ovatko he mukana haastattelemassa sitä henkilöstöä, joka tulee heidän kanssa toimimaan? Joiden kanssa arkipäivisin aamuin ja illoin kohdataan ja hymyillään tai ei hymyillä. Katsotaan tai ei katsota. Ollaan vihaisia tai ollaan iloisia. Sehän olisi erittäin olennaista, että siinä rekrytointivaiheessa jo asukkaat pääsisivät sanomaan äänensä, että ketä tänne halutaan. Lempälän ehtookodon esimerkki on erinomainen. Siellä on dementoituneita vanhuksia asuu ja tämän ehtookodon johtajan luvalla mainitsen aina tämän hyvän käytännön. Heillä on ollut sellainen, että heillä on ollut sellainen 5-henkinen asiakasraati jokaisessa rekrytoinnissa mukana. Ja yksikään työntekijä ei tule sinne taloon ennen kuin he ovat läpäisseet tämän raadin. Raati on sanonut, että tervetuloa, että sä vaikutat hyvältä työntekijältä. No, voivatko asukkaat vaikuttaa työvuorosuunnitteluun? Voi olla kaukainen ajatus, mutta toisaalta tässäkin, jos me ajateltaisiin, että on jaettua asiantuntijuutta, niin eivätkö ne asukkaat juuri itse parhaiten tiedä sen, että milloin on ruuhkasinta tai milloin tarvittaisiin lisää työvoimaa? On erinomaisia esimerkkejä siitä, että vaikka nuorten asumisyksiköissä on muutettu työvuoroja niin, että aamuvuorolainen tuleekin 9 vasta ja jatkaa 12 tai 1 yöllä, koska se on nuorten tarpeiden mukaista. Mikä se on se järjestelmä, minkä mukaan meidän pitää työvuorot rakentaa? Onko asiakkaiden ääni mukana arvoissa ja organisaation strategiassa? Aina puhutaan sitten kohderyhmästä, että jotain kohderyhmää varten tehdään, mutta
Eikö se jotenkin ristiriitaista, että se kohderyhmä ei kuitenkaan pääse vaikuttamaan siihen, että millä arvoilla tai millä visioilla me edetään tai sitä työtä tehdään? Turvallisuussuunnittelusta vielä yksi esimerkki. Olen nähnyt monta kertaa nettisivuilla tai jossain valokuvissa, kun joku kehitysvammainen ihminen pitää paloletkua kädessään ja kokee onnen tunnetta, kun vettä suihkuaa ja hän saa sammuttaa tulipalon. Siinä on mahtava osallisuuden kokemus. Hän osallistuu siihen paloharjoitukseen. Mutta jotta asukas voisi olla osallinen, hän kokisi osallisuutta, niin täytyisi ottaa huomioon myös se, että mitä tästä seurasi. Saatiinko se palo sammumaan? No entäs saatiinko sut ulos sieltä asunnosta? Miten olisit toivonut, että oltaisiin huomioitu siinä palotilanteessa? Pitäisikö järjestää erilaisia ovia tai erilaisia kynnyksettömiä reittejä? Ikään kuin, että se asiakkaiden ääni kuuluisi jo sitä harjoitusta suunniteltaessa, sen toteutuksessa ja sitten sitä arvioitaessa, että mitä tästä jäi käteen. Täällä oikealla puolella on muutamia kommentteja vielä siitä, että miten valitettavan usein portinvartijat estävät sen asiakkaan äänen kuulumisen. Ja tätä asiaa mä haluaisin kovasti lähteä muuttamaan, sitä puhetapaa, jolla puhutaan asiakkaista. Mä oon kuullut ihan äärettömän monta kertaa tällaisia sanontoja, että meidän asukkaat on nyt tänään niin väsyneitä tai he on kyllä niin huonokuntoisia, että heitä ei voida nyt ajatellakaan, että he osallistuisivat tähän haastatteluun, mitä me tehdään. Toisaalta, eikö voitaisi ajatella niin, että jos he kohtaa jonkun toisen ihmisen ja saa vieraita omaan kotiinsa, niin voisiko ajatella niin, että se väsymys vähän hälvenisi? Tai se huonokuntoisuus hetkeksi heikkenisi, kun tuleekin jotain mielekästä siihen elämään? Tai vaikka tämä, että no ei ne tule mikään asukaskokouksiin, että pitää olla vähintäänkin grillijuhlat, että ne tulee, tai jotain peli-iltaa, että ne tulee. No miksi ette järjestä grillijuhlia ja peli-iltoja? Sehän on se keino, millä asiakkaat saadaan paikalle. Ja sehän on ihan loistavaa, jos siinä samalla voidaan edistää yhteisiä asioita ja puhua, vaikka fläppitauluille kirjoittaa ideoita tai ehdotuksia. Miksi meidän pitää ajatella niin kaavoihin kangistuneesti, että kokous on kokous ja sitten peli-ilta on peli-ilta. Tämä on mun mielestä hauska myös tämä, että häneltä ei kannata kysyä, hän ei puhu. Ja jos me ajatellaan, että 93% ihmisten viestinnästä on nonverbaalia viestintää, täysin sanatonta viestintää, eleillä ja ilmeillä ja asennoilla tapahtuvaa viestintää, niin miksi me ajatellaan näin, että häneltä ei kannata kysyä? Ja juuri näiltä ihmisiltä, keillä on vaikea kommunikaatio tai kommunikaation erityistarpeita, niin heiltä ihmisiltähän nimenomaan meidän pitäisi kysyä. Koska ne, ketkä ovat verbaalisia ja aktiivisia ja äänekkäitä, kyllähän heidän ääni kuuluu. Eihän heistä tarvitse olla huolissaan. Samoin tämä viimeinen lause, että kyllä meiltä kaksi kiinnostunutta saattaisi löytyä. Että he ovat kyllä oikein reippaita ja aktiivisia. Kun mä toivoisin, että siinä 20 ihmisen yksikössä sanottaisiin, että meillä on 20 kiinnostunutta ja aktiivista ja reipasta. Keneltä tahansa voitte kysyä. Että ikään kuin tällainen asiakkaan äänen arvottaminen ja vaientaminen, niin se on sellaista, mitä toivoisin, että tapahtuisi muutosta siihen. Nyt mulla loppuu aika ihan arvaamattomasti kesken, mutta ihan sanon vielä muutaman sanan, että tämän kuvan näytin tuolla Me Itse ry:n vuosikokouksessa ja he sanoivat monet ihmiset, että todellakaan, että näissä sosiaalipalvelutilanteissa niin tosi harvoin puhutaan vaikka tästä seksistä tai seksuaalisuudesta. Tai puhutaan siitä, että minkälaisia parisuhdetoiveita minulla olisi. Tai puhutaan nautinnoista. Me tasan tarkkaan tiedetään, että meidän korvissa on erogeenisia alueita, joita hieromalla ihmiselle tulee hyvä olo. Jos me tiedetään tällainen asia, niin miksi me voidaan ajatella, että me kerran viikossa hierottaisiin, tai vaikka kerran päivässä hierottaisiin vaikeavammaisen ihmisen korvia, jos hän sitä toivoo. Että meillä on aika sellaisia jänniä niin kuin erontekoja siitä, että mikä on palvelua ja mikä on sitten sellaista ekstraa tai hemmottelua. Vaihtoehtoisesta tarvehierarkiastakin olisi ollut hieno vielä puhua siitä, että perustarpeet ei ole aina ne ensimmäiset, mistä lähdettäisiin liikenteeseen. Ihmisen toivon ja motivaation kannalta ei varmaan ole olennaista, että osaan odottaa, että huomennakin saan paidan päälleni. Tai huomennakin minua autetaan ruokailemisessa. Vaan että mulla olisi tunne siitä, että huomennakin multa joku saattaa kysyä, että
miten haluaisit itseäsi kehittää? Haluaisitko lähteä jonnekin kurssille vai voisitko päivätoimintapäivän sijasta lähteäkin harrastamaan huomenna jotain? Tavoitteena on kohteesta osalliseksi juuri tämän kuuntelemisen ja asiakkaan äänen vahvistumisen kannalta. On hyvä välillä pohtia tätä pakko-osallisuutta ja näennäisosallisuutta, tapahtuuko sitä ja minkä takia sitä tapahtuu. Ja onko osallistamisella joku mieli ja merkitys, miksi me osallistetaan ihmisiä. Nyt aivan viimeiseksi sanon vielä, että me voidaan olla montaa mieltä tarvehierarkiasta, mikä tarve on ykköstarve tai mikä osallisuus on oikeata osallisuutta, mutta ihmisoikeuksista me ei päästä mihinkään. Meillä on YK:n yleissopimus vammaisten ihmisten oikeuksista tällä hetkellä. Se koskee myös mielenterveyskuntoutujia ja hyvin eri tavoin vammaisia ihmisiä. YK:n vammaissopimus velvoittaa meitä tekemään tiettyjä asioita, velvoittaa edistämään esimerkiksi yksityisyyden kunnioittamista ja perheen kunnioittamista, perhesuunnittelun tietoa, tällaisia asioita. Ja kun me puhutaan laadusta, niin tämä ihmisoikeuksien minimi ei ole riittävä. Toivoisin, että me lähdettäisiin hakemaan jotain enemmän, koska meillä on selkeästi siihen voimavaroja. Meillä on mahdollisuuksia tehdä muutoksia ihan sillä, että me lähdetään ajattelemaan eri tavalla. Kiitos. Kiitos. Mä Anna Haverinen, Oulun kaupungin vanhustyöjohtaja ja 50-prosenttisesti olen valmistelemassa sitten Pohjois-Pohjanmaan maakuntaa valmiina kaikkiin uusiin haasteisiin. Mielenkiintoista, että tämä yhdenvertaisuuden käsite tässä nyt tuli oikeastaan näissä kahdessa Milla ja Jannen esityksissä ehkä vähän eri näkökulmista tai tietyllä tavalla ei välttämättä, mutta Millalta mä haluaisin kysyä sen näkemyksen siihen tai ajatuksesi siihen, minkä kanssa me painitaan päivittäin tuolla palveluohjauksessa, että juuri tämän niin kuin yksilöllisen tilanteen henkilö, tämä henkilö X henkilönä ja sitten tämä yhdenvertaisuuden. Eli me keskustelemme päivittäin siitä, että palveluohjauksen osana palvelutarpeen arviointia käytämme näitä yhteisiä arviointimenetelmiä ja toki sitten sitä ammattilaisuutta, sen harkintaa ja käydään asiakkaan ja omaisten kanssa sitä keskustelua ja sitten kun palvelupäätöksiä aletaan tekemään, niin keskustelemme juuri sitä yksilöllisestä tilanteesta, tarpeesta versus tämä yhdenvertaisuus, niin mielelläni kuulisin sinun näkemyksiä ja ajatuksia siitä. Kiitos. Joo. Onkohan tämä on täällä? Joo. Nyt en voi sanoa muuta kuin näistä piireistä, missä itse olen ollut vammaisten ihmisten joukossa. Ja aika usein ollaan puhuttu siitä, että palveluidenkaan suhteen ei ole varmaan mitään järkeä tasapäistämisessä, että kaikille yhtä paljon ja samoilla periaatteilla, vaan ainakin minun tuntemani vammaiset ihmiset, jotka ovat tuntuu, että ovat ehkä niin kuin yhdenvertaisuusajattelussa jo pitkällä, niin kyllä he kannattavat sitä positiivista erityiskohtelua ja sitä, että ihmiset saavat nimenomaan sen yksilöllisen tarpeensa mukaista palvelua, eikä niin, että sitten tullaan kateelliseksi ja aletaan mittaamaan sitä, että toinen naapuri sai enemmän ja toinen sai vähemmän, että jotenkin varmaan, mutta se on toisaalta myös hyvä tuoda esiin, että myös vammaisten ihmisten keskuudessa on paljon hierarkioita ja esimerkiksi usein saattaa meiltäkin lipsahtaa tuolla jossain ihan yleisillä areenoilla, että no, kun kehitysvammaiset saa aina enemmän tai vaikeavammaiset eivät saa tai autismin kirjon henkilöt unohdetaan tai et niin kuin paljon on myös tällaista keskinäistä ikään kuin. Sitten en tiedä, millä siitä pääsisi eroon siitä, että ymmärrettäisiin myös vammaisryhmien sisällä sitä yksilöllistä tarvetta. Kiitos. Hyvä kysymys.